kävin tänä kesänä 2017 Pielavedellä siinä Kirkkosaaressa. Siellä on muistomerkki nälkään kuolleille. Seuraava runo on tästä. Kuolon syntymä. Siellä nurmella astellessa tuli mieleeni ajatus outo. On Kirkkosaaressa vierailut ehkä tuntematon iso kuolo. Pielavesi herätti sen henkiin näillä muistomerkeillä. Ja minä tein siellä lenkin, eläen niillä kuolon hetkillä. Kiitos vaan, minä heille sanoin. On kunnioitukseni teille suuri, sekä runooni sen laitoin. Pielavedellä on oikea juuri. Sen juuren pitäisi olla koko Suomessa, eikä aika sitä saa unohtaa. Muuten ei kukka kuki Suomessa, vaan se varisee aikojen taa. Ihmiset kuolevat nälkään kautta koko maailman, eikä kuolo jää koskaan elämään, vaan hylkii ihmisen kauhtanan. Kauhtana se elää Kirkkosaaressa, vaikka ei ehkä tunnu siltä. On minullakin murhe kutsussa. Silti kiitän käyntiäni siellä. Kiitoksia Pielavesi ja Kirkkosaari.